Kello rupeaa ole 10 ja kalastus alkaa ihan hetken kuluttua. Tuossa jos katsottiin Janikaa karttaa, niin joukkueet on taas hajaantunut aika hyvin ympäri järveä. Eli siellä on selkeästi osa joukkueista on mennyt vähän tuonne Kajanin päähän. Sitten tässä on itse asiassa 3 joukkuetta on tällä alueella. Joo, Karmin Louranse ja Vestin on tässä meidän ihan lähistöllä. Mennään nyt takaisin samaan paikkaan, mistä tuossa lopeteltiin viimeksi, mistä tuli se 40 ahvenetta, jos siinä olisi isoja vielä lisää. Että kyllä meidän tarvitsisi sieltä saada kyllä nyt vielä kortille kyllä, että saataisiin sinne ainakin yksi oikein tosi isokin ahven vielä. Että. Tässä ei ole kalaa tässä Lahdessa, mikä olisi ollut kivasti tuulensuojassa. Siellä eteläpäässä sitä selkää, niin siinä on, voi olla, että ei alaspäin kerkeä ottaa vielä siihen aaltoon. Ja katsotaan päästäänkö veneellä sinne, että se on nyt ehkä niinku mikä eniten huolettaa. Jäätävä. Solvu! Mikä down! Wow! Ei voi olla. Vitsi mikä pää! Vitsi. Tämä paikka, missä me nyt ollaan, niin tämä on Kiloniemen kalasatama. Ja säännöistä vielä sen verran, että tässä kalastetaan 3 kalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. 3 päivää kalastusta, 6 joukkuetta ja säännöt löytyy meidän somesta. Hyvät katsojat, kerrataan mihin viime jaksossa Oulujärvellä jäätiin. Vesistö näyttää olevan erittäin kova ahvenpaikka. 30 sentin korvilla olevaa ahventa on paljon. Ruodolla näyttää olevan hyvin pullat uunissa ahvenen ja hauen osalta. Myös Okuma vetää hyvin Kajaanin suunnalla kuhaa. Sitten aloitellaan kisaa lähes myrskyisällä Suomen 4. suuremmalla järvellä. Niin kuin näkyy, niin ollaan melkoisessa pesukoneessa oltu koko aamupäivä, mutta saatiin hyvältä ystävältä hyvä neuvo niin sanotusti. Et sillä perusteella alue valittiin. Kalat ei tosin ollut ihan siellä, mutta mä luulen, että siinä oli se, että on ollut niin kovaa tuulta, lähes myrskyä. Ja kalastetaan kohtuullisen matalaa, niin mä luulen, että kalat on sen takia vähän liikkunut siitä, koska ei ole kiva olla ahven 2 metrissä, jos on 2 metrin aalto kivikossa. Uumoiltiinkin, että ne isot kalat vois olla matalassa kivikossa, mutta haluttiin nyt joka tapauksessa mennä se kortti täyttää. Ja nyt ollaan samassa paikassa kuin aamulla oltiin ja silloin tässä oli sellainen kuin pesukoneessa olisi ollut. Me tässä nyt pidetty ruokatauko, jätettiin vene tähän taivasankkuriin paikalle, missä oli tosi paljon isoa kalaa, mikä oli tosi passiivista. Me vertsutettiin niitä pelkästään, nyt lähdetään heittämään niitä mahdollisuuksia mukaan tässä tosi kivassa pikkupuhurissa. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Kultahiekat, majoitusta Oulunjärven rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. On se parannus. Varo. Ehkä. Kova tänne. Se 6-5 toi voittaa mun mielestä. Joo. Yes, come on. Pieni vastoinkäymisiä, päästiin taas vauhtiin. Ai, ei se aina me ihan niin kuin haluaisi kaikki. Hyvä, että saatiin heti kala, niin päästään taas honkiin ja pitää hauskaa. Ja tervetuloa. Niin, tervetuloa. Mitä? 4. jaksoa ja siinä olisi meidän seuraava ehkä parannuskala. Paksu on, ei se ehkä pituuten puolesta. Ei niin pitkä. Jos sä pääset tänne, Mikko, niin... Tervetuloa 4. jaksoon ja... Yes, siinä on. Jatketaan mistä lopetettiin. 8. Parannus. Parannus. 3 sentti. Sentti kerralla. Chonkka. Joo. No. Yeah. Lunker. Yeah, that one's good. Nice.
That's gonna drop the 31 out of the paper. Oh yeah. Huh? They have some fucking sticky things, you know. Your hands has been a little bit on warm. Damaged. Look at the neck of them. Goes up like this. Really cool. They look mad. Right away. CVC kalastaa Ned-jigeillä, jotka ovat vielä varsin uusi tuttavuus Suomessa. Nedejä uitetaan hitaammin kuin tavallisia jigejä. Jätkillä on tekniikka hallussa. They are really biting on the net, but problem is that there is so much perch right now that smaller ones take it before the bigger ones. So I think I need to upsize a little bit with the lure, otherwise we ain't gonna get bigger ones. It's too many small ones now, but I'm really thinking that this is a little bit slower bait, so maybe the bigger are willing to take it. But there's a couple of good ones. Yep. Look, there's a couple of really nice ones. It's a big ones there. Garmin on huomannut, mistä ruoto on tulossa. He tietävät, että Jannella ja Kallella on useita suuria ahvenia lapulla, joten Garmin päättää suunnata matalikoille. Ruoto kalastaa uusilla Yamamoton jigeillä. Huomatkaa rauhallinen Ned-uitto, mikä näyttää toimivan myös hauille. Voi. Noin vaan kävi. Jigin menetys. Noin vaan. Predatorin hampaat eivät anna armoa. Otikka lähti taas. Mäkin tuun solmissa. Noin vaan. No, se meni totta. Vähän on kyllä tästäkin paremmin liepeillä vähän haukiakin. Taas vaihteeksi. Sattu käymään semmonen juttu. Joo. Semmonen hassu juttu kävi. Semmonen ihan pieni hassu juttu, joo. Vuodellahan mennyt ahvenen kalastus melko hyvin. Ja mä katsoin heidän sijaintia, niin he on selkeästi mennyt tämmöiseen kapeeseen sisäsalmeen kalaan, missä on luultavasti aika tyyntä. Ja syvyyttä ehkä tommonen 3-4 metriä, mutta melko kapea salmi, mikä varmasti niinku kerää sitten ahvenparvia. Ilmeisesti sieltä löytyy sitten myös isompia ahvenia, koska niitä on noussut. Ja tästä tosiaan näkee se alue, missä ruoto on tällä hetkellä kalassa. Eli tämähän on tällaista läpivirtauspaikkaa, kun täältä päin on ollut kova tuuli, niin tässä varmasti vesi liikkuu aika paljon, vaikka itsessään paikka onkin aika tyynessä. Ja tämmöinen paikka varmasti houkuttelee kaloja, siellä on paljon syöttikalaa, mutta niiden perässä on sitten just kaikki nämä isot ahvenet myös. Yamamoton uudet ravut sekä nedivieheet, niin näiden kaksi tärkeää ominaisuutta on se, että ne on suolattuja, jolloin se maistuu myös sen kalalla huomattavasti pidempään suussa. Se ei luovu siitä vieheestä niin helposti. Toinen on se, että ne on kelluvia. Eli kun me laitetaan ned-koukku tähän, niin se itse nediviehe nousee pystyyn. On se sitten rapu, ja rapu rupeaa heiluttelemaan saksiaan siellä, tai nedi nousee pystyyn ja heiluttaa omaa vartalonsa siinä, jolloin se rupeaa kiinnostaa isoja ahvenia. Ja nythän tämä kalakeli vaikuttaa oikein hyvältä kalakeliltä, eli tässä on tosi mukava kalastaa. Se helpottaa kalastusta tosi paljon, ettei vene koko ajan heilu, helpottaa kalojen etsimistä, mutta ennen kaikkea myös sitä uittoa, varsinkin justiinsa kun Jani näytti, miten nedia uitetaan, niin rauhallista uittoa, niin tuuli selkeästi haittaa sitä, mutta nyt kun tyynessä päin pystyy kalastamaan, niin pystyy tosi tarkasti kalastamaan myös. Alkaa olla kalaa sillä millä ei kuulu. Juu, nyt ne on tullut esiin josta. Tai se haaki jo. On se. Parannuskala. Ei ne vieläkään lähde oikein hakemaan, joutuu lähelle laittaa. Oot varmaan pörstös. Onko se ihan kamala kuha? Nyt näkyy. Hauki se. On se hauki. Hyvä kala. Jep. On hyvä kala. Ei se ton isompi ole. No. Saattaa se parantaa. Nyt me ollaan kumminkin niinku asia ytimessä. 9. Okuma on taas pahan teossa. Tomi on ajanut ruudulle nätin kuhan. Se joo jää.
Ei Saat. On parannus. On. Yes. Come on. On parannus. On se parannus. Sexy shot. Sexy shad. Toimittaa. Vähän roiski vedet silmille tai laselle. 6-9. On se siinä. 1 sentti taas. Parantaa ja toivottavasti saadaan se yksi iso pureeseen, mikä meiltä, tai saman kokoinen, mikä meiltä karkasi. Se olisi aika hienoa, jos sellainen saataisiin. Jää vähän kirvelee, pikkuhiljaa toivoin. Niin. Tomi oli esittelemässä just tää vapaa, mitä me ollaan käytetty tänään, eli Vertical Cast Guide Select -sarjassa Oukumaa vapaa. Sitten tuli se mörköhauki siinä välissä. Nyt jatketaan tämä esittely, tämä on setin esittely, eli Kela on, mitä ollaan käytetty tänään, on Akai, Oukumaa Akai Kela. Tässä on aika korkea valitus, 8.1. Tomilla on sitten se 6. jotain. Siinä on niinku 3 eri valituksia, 8, 7 ja 6. Ja tämä väri kertoo, kuinka nopea valituksella Kela on. Bassin kalastuksen alun perin suunniteltu. Tosi kevyt. 165 grammaa tai 163 grammaa painaa. Tosi tunnokas Kela, tosi kevyt setti tää ja toimii kuhalle ihan loistavasti. Erittäin hyvin. Koko kausi ollaan käytetty tää. Isoin kala tällä on mun Enkakua 98, että Joillain näillä maihan ne täytyy olla ne paremmat kalat. Mä veikkaan tuossa ulkopuolella jossain pörre. Nuohan täsmäsi ihan selkeästi, kun Janne seisoi keulassa. Nyt on hyvä. Nyt sit kyyti. Tuossa on melkein vielä isompi toi toinen, en tiedä. Mä hangin sen samaan sumppuun sitten, kun siitä. Tää on hyvä kala. Tuo edes kato näkyy. Juu, on toi. Ja vähän alas. On hyvä. Pitäis olla. Joutuu mennä ympäri. Ei joutuu. Siellä on. Pidä siinä, mä katon sen toisen se oli ihan vieressä. Sä joudut sit ei mä saat jiki irtos onneksi tässä, niin tässä on sit tosi paha riski, että jos otetaan haaviin, niin Katsotaan, mä otan sit liplogilla tämän. Juu, melkein joutuu. Tää on hyvä kala meidän. Tää on hyvä. Tää on ihan samanlainen kuin se. Juu. No jos tohon rupee reagoimaan, niin mä annan kerran vielä. Tää meinaa virkoa, tää meinas hypätä haavista pihalle. Mä annan kerran vielä. No joo, otetaan se nyt jo. Katsotaan se sit Vertsulla uudestaan. Tuo vaan mitta. Tätä 11. Komeeta. Jes, tosi hieno. Me otetaan nyt tää aika äkkiä takaisin, koska meillä on toinen samanlainen tuo. Vähän karvan pienempiä. No, mut kuitenkin hyvä kala. Joo. Okuma on siirtynyt Kajaanin suunnalta lähemmäs Paltamoa. tässä ei tuule, niin kuin näette, tää on ihan pläkä ja pystyy täsmäämään tässä on niinku tosi hyvä keli nyt touhuta. Päivällä oli tosi vaikea. Silloin toki kalat oli enemmän purulla sitten. Niin. Katsotaan nyt kun vaihdettiin alue, ei toivottavasti ois kala vähän paremmalla otilla kuin tuolta mistä lähettiin nyt. Siellä tuntuu syönti hiipuvan koko ajan ja
ei oikein enää saatu mitään aikaiseksi. Kaloja kyllä oli. Toki ei heitetty enää niille 60-70 senttisille, mutta isommat ei kyllä enää suostunut ottaa. Niin. That was a good strike. They outside they're biting like hell. Yeah. This one is good. Tell me if you need a medal. I have one too. Yeah. This is bird fishing. It's happening something all the time though. Oh, yeah. He spit something. This was not a big one, but yours might be enough. He spit something. Yeah, that was. Yeah, here. Was it seeklöja? It's a perch. Perch. The perch spit out a perch. Can we add that to the length? Of Put course. them like on the row and the line up. Yeah. Now we have 33. Okay, 33 going back. It's mania right now, as you see. Need to keep casting. We've been having them around the boat for 20 minutes now. It's like you cast out, you stop your reel, so you have the contact with your lure immediately. And if you lose one, there comes two another. So let's go. Joo, eli tässä ollaan edelleen tässä niin sanotusti massaparvessa ja yritetään jollain tavalla poimia sieltä massaparvesta niitä mahdollisimman isoja kaloja. Ja mä oon nyt yrittänyt vaan isontaa koko ajan viehettä, se ei ole vielä oikein toiminut, mutta edelleen vähän samalla ajatuksella. Ja meillä on tässä Big Hulassa, niin meillä löytyy 7 grammasta lähtien matalaan ja tähän ottaa ihan kaiken kokoinen ahven. Seuraavaan 11, vähän sama juttu. 16 on se, mitä tulee itse eniten ehkä käytettyä, peruskoko, mutta nyt mä laitan, vaikka tässä on aika matalaa, niin mä laitan 21 grammasen, missä on kaikista isoin toi uintilevy ja sitten se on tietysti hahmona kaikista isoin ja voimakkain uinti. Voi käyttää ihan tällaisenään, ettei ole mitään traileria, mutta mun mielestä ehdottomasti paras traileri on tää Bigster Tail. Tää on jostain syystä, tässä on niin elävä ja kapea toi pyrstö, että mun mielestä se ei vie mitään uintia tästä itse vieheestä pois. Ja sit kun siinä on tämmönen, miksikä tätä nyt sanoisi, tää on vähän spesiaali sirppipyrstö. Niin kun se oikeenee tonne, niin siihen tulee tosi hieno liike tohon perään, kun toi uintilevy hakkaa ja toi pyörii siellä perässä, niin mä oon monenlaisia on kokeillut näissä trailerina ja paljon käyttänyt, mutta tää Bigster Tail, niin kannattaa ilman muuta katsoa, on todella hyvä traileri. Missä sammakko? En mä tiedä yhtään missä sammakko. Nyt kannattaisi kokeilla varmaan jotain muuta. Niin me ei saada sitä näkyviä vielä. Mistä löytyy? Ai. Odota. Poimitko ihan vanhan liiton viistoluotaimesta? Kyllä. Näytti vähän siltä toi sun toimesta. Kyllä, mä kävin hakemaan sen viistolla tuolta. No niin. No nyt näkyy. Riittää nippa-nappa lapulle. Riittää lapulle meille. Riittää. Melkein. Perkele! Tuomas lähti oikein ulos sieltä, kimpos oikein. Noniin, se on sellaista. Ei ollut kaukana. Ei. Ehkä 30 senttiä. Nyt se olisi tullut haavis. Hyvä kala. Voi. Tällä tahdilla ei olisi oikein varaa. Mutta positiivinen juttu se, että me ollaan oltu tässä loppupelissä aika vähän. Meillä on nyt 2 metrin kalaa. Ja en tiedä miten noi irtos. Se oli kuitenkin hyvin kiinni ja ei tuntuisi mitään headshakeja eikä mitään, mutta se nyt vaan irtos. Tää on haavikala. Jos tää ahven on.
Oletko vaan vasemman käden? Ei silloin, tää saattaa olla nimittäin haukikin. Se ahvenelta kyllä tuntuu. Missä se menee? Tuolla. Missä se on? Se tulee nyt. Hauki. Älä laita siihen jalkoihin, kato mun pitää polville siihen. Sä nyt melkein tiesi, kun tuli Tyynenpuolen rantaan heittämään. Siinä voi kyllä olla hyvää ahventakin. Ja siinä sen puolen. Luitsio. No. Huomenna tollaset on tiukasti. Todennäköisesti. Ei tässä se oikealle, mä heitän sen vasemmalle. Kokeillaan se. Tupla luitsio. Ei se nyt olisi ensimmäinen kerta, kun iso ahven on samassa paikassa kuin pieni hauki. Tupla luitsiot. Tässä on 3 asiaa, mitkä nyt on tehnyt, että on tullut kalaa paremmin. 1. Rupeaa olla ilta ja on se iltasyönnin aika. 2. On vähän pilviharsoa. Ehkä kalat vähän aktivoituu tai ainakaan on niin pelokkaita. Ja 3. On tullut lähestulkoon tyyni keli. Leon on paljon helpompi ajasta venettä ja mun on paljon helpompi pomputtaa noita vieheitä. Kyllä mä uskon, että se niinku haukihommis on ihan hyvä, että se on vähän pilvessä toi keli. Mut tietysti nää on vaikeita sanoa, mikä on sit oikea totuus. Et välillä se kirkas auringonpaiste toimii ihan yhtä hyvin kuin synkkä vesisadekin, mutta kyllä mä uskon henkilökohtaisesti, että ihan hyvä tekee. Ja varsinkin niinku sokkoheittohommissa merellä esimerkiksi, niin kyllä mä paljon enemmän tykkään tämmöistä pilvisestä kelistä kuin sit taas auringonpaisteesta. Mikä se on sun mielipide? Tikkanen on sanaton. Garminilla on mojo hukassa. Meillä on 3 vaihtoehtoa, joko mennä takas, missä me aloitettiin tänään, tai sitten mennä niille ulkosaarille Karhusaarille ja sinne, mutta mä luulen, että siellä on niin kova keli. Tai sitten pyöriin tonne, esimerkiksi toi Kaisla. Ja sitten katso esimerkiksi tää Lahti. Onko täällä, eikö tää ollut sellaista 3 metriä? Joo, mutta mähän tulin tosi pitkän matkaa. Tässä on luodannut tuolta tänne, eikä ole missään ollut mitään. Kyllä mä lähtisin niin kuin noita kivikoita ja tuota Kaisla-kärkeä tonne katsomaan. No, mennään sinne ja katsotaan sitten se takaa, mitä on. Ei me kannata sinne. No ei, mutta mä ajattelin, jos illan kohden tulisi takas vähän parempaa kalaa siihen. Niin sinne. Tultiin tosiaan tämmösen sisäpaikan vielä vähän niinku sisempään. Ja pieniä haukia ja ahvenia tullut. Ja nyt oikeastaan ensimmäinen edes vähän ahvenen näköinen ja kokoinen tästä paikasta. Ja katsotaan, onpas syvällä paukahtaa. Mäkin saan niin tälle lahdelle yhden isoimmista ahvenista heti samasta nipusta. Ei riitä tää meille. Aika tommosen isohkoon jikiin sekin imasi koko systeemin sinne ihan kitusiin asti. Niin jatketaan sillä, koska noilla pienemmillä jikeillä on kyllä tullut pelkästään pieniä kaloja. Jos tää isompi sais haettua sieltä. Niin. Tätähän me seurattiin viime vuonna Kallavedellä, kun CVC vetin isoja ahvenia. Ne taisi vetää ravuilla, mutta siis sama tekniikka ilmeisesti. Joo, ravuilla ja nedeillä on aika lailla sama tekniikka. Se kalastus on pitkäjänteistä ja annetaan sille ahvenelle niin tosiaankin aikaa seurata sitä viehettä ja tulla sen vieheen luokse. Silloin varsinkin, kun me tiedetään, että siellä on kalaa siellä tietyllä alueella, katsotaan vaikka liveskopella ja katsotaan, että tuolta löytyy ne kalat, niin kun me tiedetään, että se kala on siellä, ei meillä ole mihinkään kiire. Annetaan sille kalallekin aikaa tutkia sitä viehettä. Tämä itse koukku kulkee täällä itse viehen pohjassa, jolloin me voidaan esimerkiksi painaa tämä koukku tänne mahdollisimman lähelle tätä viehettä, ja me pystytään kalastamaan kasvustosta. Tällähän on niin kuin todella niin kuin oleellinen osa tällä koukulla sitä, että niin kuin meidän Rodon Jannekin kalastaa tällä. Että jos me mennään lumpeikkoon, vitaikkoon, alueelle, missä on vaikea kalastaa, niin mikäli meillä on tämä koukku täällä rajusti esillä, niin kuin perinteisessä jikipäässä on, niin se ottaa tosi rajusti kiinni kaikkea kasvustoa. Mutta nyt me pystytään sitä koukkua piilottamaan tämän kautta, kun siellä on toi jikiruuvi tuolla
koukun edessä ja koukku kulkee niin sanotusti vieheen ulkopuolella. Me pystytään kalastamaan lumpeikot, vitaikot, kasvustoalueet. Lowrance siirtyy. Jotain on tehtävä isojen löytämiseksi. Ei ole muuten varmaan ottamassa, mä vähän epäilin. Mä vähän epäilin, että nousi se sieltä. Otti. Juman kautta hyvä, ettei vissy kaatunut. Oliko vissyn kaatuminen lähellä? Oli. 80 kala. 90. Onko? Oh. Nyt kun ongit oikein hyvin, voit saada sammakonkin. Kuha. Voi ei. Voi perkule. Voi perse. Ei maha minkä. Jatketaan. Kato, ettei se ole liika iso. Ei. Tarkista nyt. Niin, no, mutta ei ole 75. On se yli 75. Mun mielestä. On se yli 80. Eikä ole. Eikä? Ei. Joku on purssista. No ei oo. 79. 79-senttinen kuha. Tälle olisi ollut tarvetta edellispäivänä. Komea kuha, mutta haukea pitäisi saada. Mielenkiinto on saatanasti taas. Onko kuha? Ota hanni. En mä tiedä mikä se on. No se on vaikea sanoa. Mitäs sieltä tulee? Kuha. Nää on kuhi. Ei tarvi. Onpa erivärinen kuha täällä kuin eilisessä vesistössä. Tultiin nyt tähän Garminin viereen ja aika makea paikka, missä ne on kalassa. Oh, kaunis näkymä ainakin. Joo, hieno näköinen. Tää on tämmönen saaren kärki, missä sitten lähtee tämmönen iso selkä. Tossa on vähän matkan päässä selkeästi niin kuin syvävettä. Monta 100 metriä, varmaan kilometrin verran tällaista 14-15 metriä. Ja tossa veneen alla tällä hetkellä. Tossa tulee tommonen itse asiassa pieni niin kuin vedenalainen niemen kärki ilmeisesti, missä he on heittämässä sitä penkkaa. Joo, mä veikkaan, että tuossa tosiaankin ahvenia on tuossa rinteessä ihan hyvinkin, koska ilmeisesti ne on asemoitunut nyt siihen, että ne tulee heittää pidemmän aikaa. Tai on varmaan heittänytkin jo pidemmän aikaa sinne. Aha. Siellä on parempia kaloja nyt kuin mitä oli. Meet sä sinne ylös. Tuossa on parempia kaloja nyt kuin kyllä mitä oli aikaisemmin. Miten kun näitä kalapaikkoja etsitään ja niitä merkataan kartalle sitten vähän siinä niin kartoitusvaiheessa, että tässä on hyvä kalapaikka, tähän me tullaan sitten kilpailussa, niin pysyisi kalat yleensä samalla kalapaikoilla, että kun tullaan siihen, niin kalat on siinä vai kuinka paljon liikkuu? No kyllä ahvenet pysyy aika lailla samoilla paikoilla, että ei ne nyt ihan hirveästi sitten liiku. Kyllä ne voi vaihtaa sitten vähän matalempaa tai mennä syönnökselle sinne syvemmälle alueelle, mutta kyllä ne aika hyvin, jos harjoituksissa löytää kalat ja merkkaa siihen, niin kyllä ne yleensä kisossa myös siinä samalla alueella on. Samanlainen lirkiti. Hyvä. Sä teit sen. Kova ei. Onpas pullo, kaveri. Kato, jumala 3 tuli suusta ulos. Mitä tuli? Näytä. Yksi jäi tohon. Onko se nuskalaa? Tää on muikkua. 3 lensi kaaressa. Joku on sen Samu muikkua. Yksi jäi tohon. Se on niitten ravintoa täällä, eli muikkua. Muikkua. 3 tuli suusta. Tältä kaveri. Ajattelinkin, kun oli niin pulleen oloinen. No kato, äsken ajo, kun oli ne lokit tossa. Joo. Jännä, ettei tässä ole mitään sitä muikkua kyllä näin. Tuossa pinnassa näkyy aika paljon lokkeja. Ne ei nyt ole mitenkään aktiivisesti lentele etikkaloita tai niin iske veteen ja syö, mutta ilmeisesti lokkiavulla on
niin mahdollisesti paikallista just tämmöisiä ahvenparvia myös? On. Ja lokit toimii samalla tavalla kuin kalatkin, eli ne on pikkukalojen perässä ja syöksyy sitten pintaan nousevien pikkukalojen perään. Miten ei tällaista 5-senttistä Fish Hunteria imase kunnolla? Tuplatärppi lirkittimet, eli vibravieheet. Oi, sä osasit ottaa sieltä sen vähän isomman. Sä osasit ottaa vähän isomman sieltä. Se on varmaan se 2829 taas. Niin varmaan. Varmasti kalastaa nyt niin kuin kalajigeillä, pienillä, 5-9 senttisiä kalajigeillä mä veikkaan. Ja tuodaan niin kuin rinnettä syvältä matalaan sitä kalajikia raahamalla ja pompottelemalla. Että aika vähän käytetään itse asiassa vapaa, että enemmänkin kelauitolla tehdään se liikettä siihen kalajikiin. Onko se nyt vähän parempi? On se nyt varmaan yli 30. $34 senttiä. Sentiltä parannetaan tähän iltasyöntiin. Hieno 3/4. Jännä nähdä, että kuinka eri värisiä ne kalat on tässä verrattuna, mitä ne oli tuolla sisällä Lahdissa, kun heitettiin sitä vähän heinikkoaluetta ja muuta. Ne on nääkin tummia, mutta ne oli jotenkin sellaisia aivan rusehtavia. Mut mikä toi on tuolla? Mikä se on siellä? Tää on hyvä kala vielä. Onko? Oho. Ja hyvä hauki. Nyt on laaki vainaa. Nyt ollaan tosi toimissa. Ei se nyt jättiläinen ole. Mutta nyt ollaan kalan päällä. Oho. Osuuko sammakko? Kän. Näki tulee. Varmasti lyö. Olipa huono tärppi. Mistä se tulee? Puolelle. Tuleeko siitä? Tulee. Huonostikin. Missä? On 97. On 97. Sään takas. I have really big one under. Two of them. Other one was really good though. Oh, there it is. Come to daddy. I had like 20 strikes. 32 it is. It is, but it's a lunker. Okay, not really big enough, but we've seen a lot of this, guys. Nice conditions there. Yeah, for sure. They look super. I started with the 8 centimeter piglet shad, and I got 8.5. Sorry, the 8.5 centimeter piglet shad, but only the small one took the perch that were like up to 25 centimeters. But now I started fishing with this one. I'll show you. Now Mika has his line all over the place. As usual. This one, the 10 centimeter piglet shad. And the size has really been going up when I changed to this one. It's like all the smallest one doesn't take it before the big one has the possibility to take it. Laitetaan keskikoko vai oikein iso? Laitetaan oikein iso. Oikein iso. No sulta ei kannata kyllä koskaan kysyä. Se on sama vastaus. Mä tykkään isosta. Siitä. Nyt. Oli huono otti. Juu, oli tosi huono. Minkä koko? Joutu heilutteelle, ei se on niin iso. Joutu heilutteelle ihan huolella edestakaisin. Niin... No, älä sano, on se metrin. On se. Sumea toi sun käsi, mä otan tänne. Sä säälit mua.
Op. Älä tipu veneestä. Nimimerkillä kokemus. Lyhytkö? Siis laiha ja... Joo, laiha se on. Vaatii isoa ja vaatii oikein lirputtelua. No en tiedä. Siis kun laiha ja pitkä. Ei. 93, ei riitä. Ruoto kokeilee ennakkoluulottomasti erilaisia uistintyyppejä. Nyt lähtee pintavieheet kehiin. Yleensähän niillä kalastetaan keskellä kesää. Rapalan pensili. Ihan huippupintaviehe. Ahvenelle. Ja mä kokeilen tätä Elite Poppia, niin katsotaan vähän erilaiset pintaviehet. Josko saataisiin sieltä kaloja nousemaan. Tuntuu ainakin, että ne aika pinnasta syön. Joo, nousee. Kävi lyömässä joku pomppi vaan toi. Juu. Ja nui. Komia. On muuten jämäkkä appi, jos on appi, mutta mä kyllä pikkusen pelkään jedukkaa. Joo. Täältä se vielä toppateri. Jep. Ei, mä laitoin sen Shadow Rap Shady. Se keltaisen. No. Oli heti. Vieläkin pinturiin napusta. Sopiiko vähän siirtää? Sopiiko vähän siirtää? Niin se siirrät. Tonne oikealle joku parikymmentä metriä. No, siirrä. Eikö se ole kaukis kaulassa? Mitä? Kaukis kaulassa. No mennä. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 metriä, 16,5, 18, 19,5. Ja 1,5 metriä eteen. Taivasankkurissa kun mä oon, niin mä pystyn painaan vasen oikein ylös alas nappeja. Se on niin kutsuttu jogging-toiminto. Eli nyt mä halusin siirtyä vähän, mutta mä en jaksa niinku ajaa siihen, että mä saan kalastaa samalla. Niin jokainen napin painallus on 5 jalkaa, eli 1,5 metriä. Mä painoin 10 kertaa oikealle, silloin se siirtää 15 metriä oikealle ja nyt mä painoin sen 13 kertaa, eli se on 19,5 metriä ja kerran eteen ja 1,5 metriä eteen. Että nyt se siirsi meidät, nyt enää on etäisyyttä jalka. Eli nyt ollaan uudessa ankkurissa. Hyvin kätevä toiminto tällaisessa jikikalastuksessa, kun ei haluaa vähän siirtyä, että saa tuulen mukaan heittää ja ei jaksa niinku sen enempää asialle mitään tehdä. Niin Ne on perässä ne kalat. Joo, huomaan. On parempi. Mä en tiedä. Se niinku ui mukana. Ei kun... Mitä? Mikä sieltä tulee? Ahven. Jännästi tuli tosi kauan mukana ja sitten vähän ajan päästä niin pari isoa potkua ja taas mukana hetki. Tää kova on syönti nyt, ei voi muuta sanoa. Ollaan ongittu tän aika matalasta kaikki kuhat, että 3-4 metriä on ollut vettä alla. Et nyt on 10 metriä ja kala on tossa 6 metrissä. Ei näe nyt. Tää tumma vesi, niin pitää uittaa suht tarkkaan. Siitä. Nyt näki. Tule. Saattaa. On parannus.
Saattaa olla siinä ja siinä. Mitä meillä on? 69? 69. No tää on 70 reilus. Okei, kova. Eikö se oo? Ei, se on. Älä nyt. Se kaukana. Sentti kerrallaan. Sentti kerrallaan. Saatiin vielä parannettua tässä. Ja pää edellä. Pieni yppy. Ja menoksi. Aika hienoa kalastusta on ollut kaiken puoleen. Ja määrällisestikin, niin ainakin meillä on tää ahvenpäivä, niin on ollut aika railakasta, että on tullut ahventa ja on tullut haukia ja kaikkia on tullut kyllä reilusti. Katsotaan, josko mekin vielä saatais vielä siihen ahvehommaan parantelua. Kato. Ja sieltä otti vielä top-materiaalilla vieläkin nakutti vähän. Täytyy kyllä kohta vaihtaa, ei kovin isoja. Joo, ei tässä ole kyllä muutenkaan. Nyt ollaan Manamansalon pohjoispuolella Oulujärven retkeilyalueella. Ja täällä nähdään huomenna sitten tämmönen pieni spektaakkeli, mikä näkyy teille finaalijaksossa. Mutta nyt ollaan saatu toinen kalastuspäivä päätökseen. Otetaan ryhmäpuhelu ja joukkueet kuulee toistensa tulokset. Karmin onkin ahventa ja päädyttiin tuloksen 164. Ei bonuskaloja. Joo, Team Okuma ongittiin kuhaa ja yhteistulos 367. Nyt tulee ruoto. Yli 200. Ruoto onkin sitä ahventa ja saatiin senttiparannusta, eli 191 senttimetriä lopputulos. Ja emme nähneet kuin erittäin pieniä haukia. Jees, ja Team Louros hauki 415. Team Vestironki haukea myös. Tulos 502, pisin 111. CVC onkin ahventa ja tulos 177. Ei bonuksia. Nähtiin kyllä yksi iso hauki. Ei ne vissiin päivittänyt kuin muutama sentti. Jos sä itse innostut kilpakalastuksesta, niin käy katsoa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut. Nyt on käynnissä pilkkiliiga, keväällä alkaa haukiliiga, myöhemmin syksyllä on ahveliiga. Ja niiden tulokset löytyy kalastusliigat.fi-sivustolta siis. Ja katsotaan vielä tämän päivän tulokset. Okuma teki erittäin hyvää jälkeä. Tuloksena 367 sentin kuhalappu. Ahventa kalastivat Ruoto 191 senttiä, CVC 177 senttiä ja Garmin 164 senttiä. Westinin haukikortti Oulunjärveltä on 502 senttiä. Suurimmat kalat, joilla kuitataan 3 lisäpistettä, ovat hauki Okumalla 125 senttiä, kuha CVC:llä 85 senttiä ja ahven Ruodolla 40 senttiä. Me ollaan nyt täällä Predator Masters kilpailukeskuksessa, niin mikä paikka tää on ja mitä kaikkea täältä löytyy? No tervetuloa. Me ollaan Kiitos paljon. Oulujärvellä Manamansallossa ja tässähän nyt avautuu tämä upea hiekkaranta. Ja varmasti nyt sinäkin tiedät, mutta että katsojillekin tiedoksi, niin tässä on muuten Suomen suurin sisävesi selkä. Ja me ollaan tässä keskellä Suomea. Me ollaan ihan oikeasti Suomen keskipisteessä periaatteessa. Ja Manamansalo on Suomen yksi kauneimmista saarista. Meidän mielestä tietysti kaunein. Ja nyt me ollaan tässä hiekkarannalla. Ja kiva, jos olette viihtyneet. Mitä kaikkia palveluita täältä löytyy? Onko majoituksia ja mitä kaikkea muita aktiviteetteja on mahdollisuus harrastaa? No meillä voi kuule majoittautua niin kuin tuossa hiekkarannalla aika upeasti. Tänään mulla oli yksi muuten Predator-kilpailija ja mä mietin, että me oltiin 5.25 siinä hänen kanssaan. Mä ajattelin, että vitsi vauden, mä en ole yksin täällä katsomassa nousevaa aurinkoa ja en muista miehen nimeä, mutta meillä oli hieno aamuhetki siinä, jääkö vaan meidän keskeiseksi, mitä juteltiin, mutta se oli ihana, kun hän sanoi, että hän ei malttanut nukkua. Ja siinä me katsottiin sitä Oulujärven nousevaa aurinkoa ja katsottiin, miten hieno toi meidän järvi. Ja tämähän on niin kuin nähtävyys jo itsessään. Mutta ja jos joku yritys nyt haluaisi järjestää täällä kalastuspäivän tai kalastusreissun, niin mitä kaikkea palveluita siihen olisi hyvä ympätä mukaan ja on mahdollista ympätä mukaan? No tietysti mahtava ruoan lisäksi, koska mun mielestä mikään päivä ei ole hyvä, jos ei siinä ole hyvä ruoka, eikö totta? Et se pitää olla aina hyvä ruoka. Mennään se sitten tuonne ihanalle jollekin laavulle tai rantaan tai tullaan sitten hankkuriravintolaan, niin kyllä se on se hyvä ruoka. Mutta sitten on se sydämellinen palvelu ja sitten on ennen kaikkea se, että me ollaan valmiit tekemään kyllä melkein mitä vaan, vaikka solmuun mennä, että homma toimii. Et mulla on täällä niin hyvä tämä henkilökunta, että jos kuule menee joku
autossa rikki, niin mulla on täällä autoasentajan kaltainen mies, joka kuule pystyy fiksaamaan. Ja jos unohtuu joku viehe kotiin, niin mulla on täällä kuule aika hyvä kalastuspakki, mistä voidaan lainata ja myydäkin, jos sikseen tulee. Et kyllä täällä on ihan joka lähtöä, koska meidän tarkoitus on se, että ihmiset viihtyy, että ne lähtee täältä tosi hyvän tuulisena pois. Että sellaiset, että jes, kyllä kannatti tulla ja tullaan toistekin. Että se on se tärkein asia meillä. Että me tehdään, räätälöidään jokaiselle yritykselle niin kuin avaimet käteen periaatteella. Siinä sitten oli. Ikävä vaan todeta, että me oltiin täysin väärässä päässä järveä yli puoli päivää. Heti kun tultiin tänne. Väärillä alueella. Niin tässä oli kalaa heti. Ja sitten nyt vaan loppui aika. Ei kerinyt lounastavan jälkeen 4 tuntia aikaa tulla. Hetki siellä ajo tänne. Meillä meni varmaan tunti hukkaantui yhteydessä siihen ylikin. Sitten tässä niin. Ois ollut taas niinku ehkä lähellä. Mä väitän, että tästä kun olisi pyöritty ja tässä on aluetta vaikka kuin paljon ihan samanlaista tämmöistä sokkeloista rehevää aluetta, niin me olisi saatu tästä kyllä vastaavia kaloja ongittua, kun olisi vaan niinku. Ei voi tietää. 5 metrin lapun. Iso järvi. 5 metriä olisi varmaan ihan, ei ollut mikään niinku mahdoton. Ei ollut helppo päivä. Ei ollut. Hetkellisesti. Ruokatauon jälkeen vähän helpotti ja siinä on semmosia pyrähdyksiä, että tuli hyvin kalaa. Joo. Ja sitten ne taas katos kokonaan, ei tullut näköille mitään. Ihan täysin. Ei mikään hirveän antoisa, että ei ollut hirveästi parannuksia. Vestin ainakin. Vestin paranti kyllä, mutta muuten tuntui, että ei ollut muilla niinku kalat hirveän puruleena. Että ei ollut vissiin pelkästään meidän. Vestin teki hyvää duunia. Sai parannettua ja pääsi 5 metrin paremmalle puolelle, mikä on aina ihan hyvä tällaisessa. Etenkin tuntemattomalle. Joo, totta kai. Edelleen on se ihan kiva. Hyvä tulos. Täytyy suunnitella hyvät jutut silloin. Joo. Joku plääni, joku lahjominen tarvii tähän OKMA-tiimille, että löytyy kuhaut. Kyllä. Mistä kaivaa ne, mutta se selviää sitten. Just näin. Se selviää ensi jaksossa ja voitte tulla sitten venemessuille haukkuun meidät kuhan kalastuksesta, kun ei me saada kuitenkaan mitään. Jep. Siellä nähdään. Kyllä. Se on moro. Me lähdetään varmaan huomenna onkin sitten heti aamusta iso sen takia, koska päivälle se lupaa niin kovaa tuulta, että me mennään saman tien isolle selälle pyöriin. Katsotaan, pystytäänkö olla lounaaseen asti. Todennäköisesti ei, mutta jos tunti saataisiin edes alle, niin me mennään katsomaan karttaa. Nähdään 5. jaksossa. Me ollaan Team Garmin. Me ollaan ongittu hyvin kuhaa, hyvin ahventa ja huomenna ongitaan hyvin haukea. Nyt on pitkä. Nyt on pitkä. Yes! Toho. Come on!